nyt sitten siirrytään tämän muistiparlamentin viimeiseen osioon, eli kyselytunti, joka on nyt sitten vajaa puoli tuntia kyllä meillä aikaa enää, koska meidän täytyy sitten ehdottomasti lopettaa tämä tilaisuus yhdeltä viimeistään ja sitten meillä on vielä lopetuspuheenvuoro ennen sitä. Ja minä nyt siirryn sitten tähän panelistiksi, eli nyt minä istun tässä panelistina ja kutsun mukaan muut panelistit, eli Sari Sarkomaan, Johanna Karimäen ja Martti Taljan tänne eteen, sillä taitaa olla jokaiselle oma paikka. Ja luovutan puheenjohtajuuden sitten Muistiliiton VA-toiminnanjohtaja Anna Tammiselle, eli ole hyvä Anna. No niin, kiitos meille paljon ja meille on tähän paneelia varten tullut yllättävän paljon, meitä hämmästytti hyvin paljon kysymyksiä ja sen takia mennäänkin nyt aika ripeää vauhtia tässä paneelissa. Meillä kysymyksiä on saanut lähettää etukäteen tuonne Muistiliittoon ja sitä sen näiden kysymysten perusteella me olemme tehneet nämä kysymykset 6 eri ryhmään. Ja kysymysten lähettäjät tulen sitten sanomaan täällä pikkuhiljaa näitä, ketkä ovat kysymyksiä lähettäneet. Ja älkää huolestuko, jos nyt ette enää muista, kun kuulette nimenne, että mikä kysymys minulla nyt olikaan. Minä vähän täältä vihjaan, että mitä te olittekaan kysyneet, jos olette sen tässä vaiheessa jo unohtaneet. Panelistit ovat saaneet näitä kysymyksiä etukäteen, että he ovat voineet vähän asiaa jo miettiä ja senpä vuoksi he pystyvät varmasti aika nopeasti sitten kysymyksiin vastaamaan. Ja ensimmäinen kysymys on yksi kokonaisuus. Mä ajattelin juuri, että sitten samalla kun rupeatte vastaamaan, niin esittäydytte sitten siinä yhteydessä. Kaikki osaa parhaiten esittäytyä silloin, kun itse saa sen sanoa, niin on yksi kokonaisuus ja tähän kysymykseen mä toivon ihan niin kuin nopeaa kysymystä ja nopeaa vastauskierrosta ja siinä vastauskierroksella sitten esittäydytte meidän kansanedustajan vastaukset. Ja ensimmäisen kysymyksen esittää Helsingin Alzheimer-yhdistyksestä Markus Löfström. Kiitoksia. Kysymykseni on lyhyt ja ytimekäs. Mihin toimenpiteisiin puolueenne on sitoutunut koskien muistisairaiden hoidossa nyt esillä tuotujen epäkohtien korjaamista? Tiedätte varmaan niin viittaa. Hoivakotien puoliin. Ja aloitetaan sieltä pöydän päästä teistä katsottuna hetkinen oikealta ilmeisesti Johanna. Kiitos paljon. Eli mä olen Johanna Karimäki, Vihreiden kansanedustaja Uudeltamaalta ja viime päivinä on ollut vanhustenhoidon räikeät epäkohdat isosti näkyvillä julkisuudessa. Kyllä meidän puolue on sitoutunut vanhusten hyvään hoivaan ja se edellyttää hoitajamitoituksen kirjaamista lakiin minimimitoituksena. Se on kaikkein heikompiosaisten muistisairaiden ihmisten turvana, mutta toki niin kuin hoitoisuuden ollessa vielä suurempi, niin tämän 0,7 voi kyllä ylittää. Mutta sitten myös vanhustenhuollon kokonaisuuden parantaminen, että lisätään siihen toimintaa, aktiviteettia, hyvä ravinto, fysioterapia, yhteisöllisyys, muistiystävällisyys. Nämä on kaikki tärkeitä kysymyksiä ja vanhuspalvelulakia voidaan uudistaa, että se paremmin toimii ja tuo nämä oikeudet ja ihmisoikeudet meidän vanhuksillemme. Kiitos Johanna, se meni tasan minuutti. Sitten seuraava. No niin, minä olen Merja Mäkisalo-Ropponen, olen toisen kauden kansanedustaja Savo-Karjalasta ja puolueeni on SDP. Ja me olemme luvanneet seuraavia asioita, jotka parantavat tätä nykyistä tilannetta. Niin ensinnäkin muistiohjelma on jatkettava. Sitten itsemääräämisoikeuslaki on loppuun saatettava, mistä ministeri Saarikkokin mainitsi. Se jäi tällä kaudella pahasti kesken valitettavasti. Ja sitten kyllä meidän puolue kannattaa myöskin sitä minimimitoitusta 0,7. Sen jälkeen toki myöskin hoidollisuutta pitää arvioida, koska 0,7 ei välttämättä edes aina riitä, kun ajatellaan muistisairaiden hyvää hoitoa. Mutta jos ajatellaan sitä hyvää elämää, oman näköistä, turvallista, inhimillistä,
mielekästä elämää, niin siinä tarvitaan riittävästi henkilökuntaa ja siksi olemme asettaneet myöskin tavoitteeksemme sen 0,7 mitoituksen. Mutta sitten tämän lisäksi me ollaan Muistiliitossa laadittu tämä hyvän hoidon kriteeristö, joka toimii erinomaisena arviointimittarina myöskin näissä hoito- ja hoivakodeissa. Ja mä ajattelen näin, että se kriteeristö pitäisi jalkauttaa koko Suomeen. Eli kaikki nämä hoitokodit ja hoivaa antavat yksiköt pitäisi niin kuin arvioida sen kriteeristön perusteella, koska se takaisi, että siellä on hyvä hoito ja se toimii yhteisökodin periaatteella se hoitoyhteisö. Kiitos Merja. Sitten Sari, ole hyvä. Joo, tervehdys kaikille. On Sari Sarkomaa, helsinkiläinen kokoomuksen kansanedustaja ja on Muistiliiton varapuheenjohtaja eduskunnan muistikerhossa mukana. Oma puolueeni on sitoutunut vahvasti siihen, että muistiohjelmaa jatketaan. Ja tärkeää on, että me rakennetaan sellaista Suomea, että jokainen suomalainen sairaudesta tai iästä riippumatta ja vahvasti muistisairaat voi elää oman näköistä elämää. Ja vanhuspalvelulakihan tehtiin, valmistelu aloitettiin kokoomuksen johdolla. Nyt me ollaan muutama vuosi katsottu, niin se laki ei ole riittävää. Eli nyt on aloitettu, niin kuin ministeri Saarikko kertoi täällä, ja kokoomus on vahvasti mukana siinä, että vanhuspalvelulaki pitää remontoida sillä tavalla, että turvataan riittävä hoito jokaiselle. Ja ei riitä, tuo oppositio lakialoite on ihan hyvä, mutta siinä puhutaan vain ympärivuorokautista hoidosta. Meidän täytyy myöskin huolehtia, että siellä kotihoidossa on riittävästi hoitajia ja myöskin omaishoitajia tuetaan. Ja yhden asian, jos nostan, niin se on kyllä hoivatakuu. Eli meillä on liian paljon ihmisiä joutuu olemaan kotona, vaikka tarvitsisivat sitä ympärivuorokautista hoivaa yhteisökotia, niin kun meillä on hoitotakuu, eli määräajat tiukat, miten päästään terveydenhuoltoon, niin kyllä pitää olla myöskin ikäihmisillä muistisairaalla mahdollisuus päästä sitten sieltä kotoa, jos tarvitsee sitä yhteisökotia, eli hoivatakuu. Ja totta kai mahdollisuus liikkua ja se kuntoutus pitää olla, että ollaan sitouduttu viemään näitä meidän yhdessä tehtyjä kriteereitä, Muistiliiton kriteereitä hyvästä kuntoutuksesta, hoidosta ja hoidosta. Kiitos Sari. Ja sitten Martti. Hyvät muistiparlamentin osanottajat. Nimeni on Martti Talja. Olen lääkärikoulutukseltani Lahdesta keskustan ensimmäisen kauden kansanedustaja. Katson tätä teidän tarkistelistaa tuossa. Ja se, että minusta se on aivan äärimmäisen oiva apuväline siinä, miten sitten se ikääntyneen tai nuoremman vammaisen tai meidän itse kunkin, se koko jokapäiväinen elämä, sen ympäristö pitäisi ottaa huomioon siinä, kun arvioidaan palvelujen järjestämistä. Nimenomaan se kotiympäristö on sen kaltainen. Siellä niin kuin ongelmat, joita on olemassa, ne tulee voittaa. Ja sitten mennään entistä enemmän vahvempaan ja tuettuun asumismuotoon. Se, että omaishoitajille, jossa anoppini on sairastanut sitten 10 vuotta dementiaa, niin on nähnyt sen, että kuinka valtava ero on sitten, jos omaishoitaja haluaa vapauttaa, niin siellä minne se muistisairas meneekään, niin siinä palvelutasossa. Eli me tarvitaan yhtenäisiä arviointikriteereitä, johon esimerkiksi THL:n Harriet Finnesoverin johdolla kehitetty valmittelu on äärimmäisen hyvä, jolloin voidaan arvioida se kotona hoitoisuus niin laitoksessa ja seurata sitten sitä palvelutuotteen toimintaa myös. Kiitoksia. Siinä napakkaan kysymykseen hyvät napakat vastaukset. Kiitoksia paljon. Mennään eteenpäin niin, että seuraavaksi kokonaisuudeksi me otetaan tänne meille esitettyjä vammaispalvelulakiin liittyviä kysymyksiä. Ja mä ajattelin nyt niin, että tehdään vähän tässä jakoa niin, että jos näihin kysymyksiin valmistautuisi vastaamaan Johanna ja Sari, vähän oppositioa ja hallitusta, mutta ehkä enemmänkin niin, että te olette siellä omissa valiokunnissanne ehkä eniten näihin asioihin perehtyneitä. Ja sitten otetaan näistä palvelukokonaisuuksista toinen ryhmä ja sitten jos Merja ja Martti valmistautuu vastaamaan niihin. Mutta aloitetaan tästä vammaispalvelusta. Kuljetuksista ja päivätoiminnasta on tullut meille 3 kysymystä, 3 täällä paikalla olevaa henkilöä ja sitä on kysytty myös Facebookin kautta. Mutta ensin Petri Lampinen, joka on meidän Alzheimer Euroopan sairastuneiden työryhmän jäsen ja meidän Muistiliiton muistiaktiiviryhmän jäsen. Petrillä oli joku kysymys näistä kuljetuspalveluista. Ole hyvä, paina sitä oikeanpuoleista nappia siinä mikrofonin just noin.
Olen Petri Lampinen ja toimin Alzheimer Euroopan muistisairaiden työryhmässä. Noin vuosi sitten työryhmämme kokouksessa meiltä kyseltiin meidän oman kotimaamme kuljetuspalveluja sekä esteettömyydestä. Muistan, kun kerroin ylpeänä sekä iloisena omista kokemuksista kotimaassani. Olin siihen mennessä käyttänyt hyvin toimivia taksimatkoja jo 4 vuoden ajan. Enää en ole kovin iloinen, kun hyvin toimivat kuljetuspalvelut on ajettu alas. Olen kuitenkin onnekas muistisairas, että omalla paikkakunnalla, missä asun, on minulle myönnetty kuljetuspalvelut vaikeavammaisuuden perusteella. Välillä on tosin pohdittu, että kuulunko vammaispalvelujen tai ikäihmisten palvelujen piiriin. Onneksi joku taho on kannanut kohdallani vastuun. En voi ymmärtää, että hyvin toimivat kuljetuspalvelut on ajettu alas. Vammaisia, vammautuneita sekä ikäihmisiä suoranaisesti kyykytetään, vaikeuttaen heidän osallistuvaa elämää. Vastauksesi ei riitä, että alatte arvostelemaan oikeita, vasenta tai keskikaistaa. Toivon, että kuljemme yhdessä samaa kaistaa kohti muistiystävällistä Suomea. Onko mielestäni tehty ihmisarvoisia päätöksiä kuljetuspalvelujen uudistamisessa ja miksi kaikki kunnat tai kaupungit eivät myönnä kuljetuspalveluita ihmisille samanarvoisesti? Toisille myönnetään matkoja ja toisille taas ei. Kiitos. Kiitoksia. Ja haluaako Jouni Rasi siinä vieressä myöskin Pirkanmaan muistiaktiivista vielä jatkaa tätä kysymystä? Joo, olen Jouni Rasi Pirkanmaan muistiaktiivin puheenjohtaja. Vuosi 2010, kun diagnosoitiin varhainen Alzheimerin tauti, olin sairauteni, johon edelleen pienin askelin, enkä näin ollut noita palveluita juuri tarkkaan. Minusta on tapaamisen tullut taksinkuljettajan kanssa kotikunnassa Pirkkalassa, kun hän kertoo, että sitten kun sairauteni etenee ja tarvitsi kuljetuspalveluita, niin minulla on mahdollisuus hakea vammaispalvelulain asetuksen mukaista kuljetuspalvelua. Se olisi noin 800 matkaa kuukaudessa. Olin huolentunut tulevaisuuden suhteen, kun kuljetuspalvelut luo muistisairaalle mahdollisuuden osallistua ikätasoaan vastaamaan asiointiharjoitukseen. Muutos huonompaan on tapahtunut vuosina 2014-2016. Välisenä aikana, jolloin hallinto-oikeus ja korkein hallinto-oikeus on antanut ratkaisun näytykseen, joka oli tehty kunnan pyytämän Alzheimerin sairastavan vammaispalvelulain muunlaista kuljetuspalvelua koskien. Perusteena muistisairaus ei pelkästään edellytä kuljetuspalvelun saamista ellei ole muuta fyysistä rajoitetta. Taksiuudistus on heikentänyt edelleen kuljetuspalveluja ja kuulen muistiaktiivina Pirkanmaalla hyvin paljon negatiivista palautetta. Miksi näin? Voiko muistisairas suhtautua taloudellisen mielen tulevaisuuteen vai heikennetäänkö hänen osallistuntaa hänet kuuluihin arjen asioihin, harrastuksiin, muistiyrityksiin, vertaisryhmiin ja yhdistymiseen ja asiointimatkoihin huonokaisen kuljetuspalveluun? Kiitoksia. Ja tähän vähän samaan ryhmään kuuluu myöskin, onko Laura Jokiranta Varsinais-Suomen muistiaktiivista, on kysynyt näistä päivätoiminnasta, vammaispalvelulain mukaisesta päivätoiminnasta. Kiitos puheenjohtaja. Nimeni on Laura Jokiranta, ja olen täällä Varsinais-Suomen muistiaktiivinen asia. Muistisairaudet luokitellaan neurologisiin aivosairauksiin, mutta samat vammaisetuudet eivät toteudu kuin muilla neurologisia aivosairauksia sairastavilla. Vammaisetuuksista otan tässä esille vain muistisairaiden päivätoimintamaksu ja sen, että niitä ei pääsääntöisesti oteta huomioon eläkettä saavan hoitotuen erityiskustannuksina. Kunnittain nämä päivätoimintamaksujen suuruus vaihtelee. Russa se on tällä hetkellä hieman yli 20 euroa per kerta. Eli ei ole kyse mistään pienistä summista ja kuukausitasolla. Päivätoimintamaksuista Kelan sivulla on vain yksi maininta. Päivätoimintamaksut eivät ole erityiskustannuksia, kun kyseessä ei ole lääkärin määrän kuntoutus. Selvitin asiaa ja Kela edellyttää lisäksi lääkärin laatimaa kuntoutussuunnitelmaa ja kuntoutuksellisia tavoitteita. Lisäksi toiminnassa on oltava läsnä terveydenhuollon ammattihenkilö.
Ongelman ydin tässä on se, että muistisairaat ympäri Suomen pääsevät hyvin harvoin tähän päivätoimintaan tai edes kohtuuttoman pitkään muistikuntoutusjonon lääkärin lähetteelle. Esimerkiksi Varsinais-Suomen muistiyhdistyksen Tammikodissa päivätoimintaan tullaan yli 90% muistikoordinaattoreiden lähetteitä. Viimeisen 2 vuoden aikana ei ole ollut ainoatakaan lääkärin lähetteellä. Tämä epäkohta eläkettä saaman hoitotuessa olisi hyvä korjata. Kela kun ei muutenkaan korvaa osaakaan näistä päivätoimintamaksuista, kuten esimerkiksi yksityisellä fysioterapiakäynneillä. Kiitos. Kiitos hyvistä kysymyksistä, todella muistisairaiden ihmisten arkea hyvin koskettavia kysymyksiä. Ja tosiaan jos tehdään nyt niin, että Johanna ja Sari tuota, niin otatte näistä kopin näistä. Vai, aloitatko vaikka Sari ja sitten Johanna? Joo, kiitos. Kiitos paljon hyvistä kysymyksistä. Ja ensinnäkin tämä toimintakyvyn ylläpito ja mahdollisuus osallistua niin on selvä niin kuin näistä kysymyksistä ja se tieto, mitä itsekin olen saanut Muistiliiton varapuheenjohtajana, että kovin erilaiset on niin kuin mahdollisuudet. Ja sen takia juuri kun sitä vanhuspalvelulakia uudistetaan, siinä on 5 kokonaisuutta, niin ensimmäiseksi niin kuin olemme edellyttäneet, että olin itse sitä toimeksiantoa kirjoittamassa. Ja niin kuin me Muistiliiton hallituksessa ollaan puhuttu, että se ihmisten mahdollisuus elää oman näköistä elämää ja osallistua pitää olla ensisijainen ja kuntoutus. Niin siinä on nyt mahdollisuus arvioida tämä kokonaisuus, mikä liittyy niin kuin maksuihin ja mahdollisuuteen osallistua. Eli itse odotan siltä työltä paljon ja on tärkeää, että Muistiliitto antaa panoksensa, että me nostetaan näitä epäkohtia, että mikä liittyy maksuihin, mikä on Kelan tulkintaa ja mitä sitten pitäisi vanhuspalvelulaissa säätää. Ja matalan kynnyksen mahdollisuudet pitäisi olla, että täällä on aika iso byrokratia, joka tässä niin kuin edellytetään. Eli se katsotaan siinä ja se on hyvä asia. Sitten nämä kuljetusasiat, että meillä on vammaislakiuudistus on eduskunnassa, että se on siellä perustuslakivaliokunnassa, joka nyt arvioi sitä lakia. Ja Muistiliittohan on siihen lausunut niitä vammaisen tai ihmisen avustajan osalta ja sitten näistä kuljetuspalveluista, että se käsittely on tällä hetkellä vielä kesken, mutta tärkeää on, että me saadaan siihen lakiesitykseen sellaiset pykälät, että se turvaa niin kuin yhdenvertaisesti mahdollisuuden muun muassa avustajaan. Että tästähän on eri järjestöillä olla erilaisia käsityksiä, mutta itse lopullisen kannan katson sitten, kun saadaan perustuslakivaliokunnan lausunto. Eli lakiesitys on täällä sisällä ja toivon, että me saadaan se käsiteltyä vielä, ettei tämä eduskuntakausi niin kuin lopu. Sitten näistä kuljetuksista, niin ongelma on tietenkin se, että kuntien erilaiset tulkinnat ja siinäkin mennään tähän lakiesitykseen, mutta sitten on myöskin tämä Kelan kilpailutus, jokahan meni ihan päin. Tiedä mitä tässä, kun arvoisa puheenjohtaja vierestä täällä, että se meni ihan päin seiniä osin. Eli kilpailutus ei onnistunut ja Kelan valtuutetut, Kelahan on eduskunnan alainen, on edellyttäneet, että mahdollisimman pian laitettaisiin kuntoon, mutta meillä on eri alueilla vielä niin kuin epäkohtia. Nyt Kelan täytyy tehdä työtä sen eteen, että kuljetuspalvelut toimii. Tällä hetkellä eduskunta ei sille niin kuin enempää voi muuta kuin edellyttää, että se laitetaan kuntoon. Mutta me voidaan arvioida sitä lainsäädäntöä vielä, että mitä siinä lainsäädännössä on sellaista, että se kuljetuspalvelu toimii. Mutta totta kai sitten oikeus siihen, niin varmaan, minkä sanoi vielä Anna puheenjohtaja sen, että yhdenvertaiset mahdollisuudet, että vaikka sotesta paljon kiistellään, niin kaikki puolueet on samaa mieltä, että pitäisi olla leveämmät hartiat, isot kokonaisuudet, niin siellä pystyttäisiin luomaan semmoiset kunnolliset hoitopolut ja sopia sillä tavalla, että yhdenvertaisesti päästään, riippumatta sitten siitä sairaudesta tai iästä, että se on niin kuin mittava mahdollisuus tähän. Mutta nämä lakihankkeet on nyt täällä ja niiden puolesta tehdään töitä. Ja kiitos tietenkin Muistiliitolle, joka on lausunut tosi aktiivisesti. Että kaikki liitot ei ole ehtineet mukaan, kun täällä on ollut niin paljon hankkeita. Muistiliitto on lausunut, että kiitos. Ja teidän kaikille. Tosiaan sitten Johanna. Kiitos paljon. Oikein hyviä kysymyksiä. Ja Sari alustikin jo monelta osin. Ehkä voisi lähteä liikkeelle YK-vammaisten oikeuksien sopimuksesta. Siinähän ei ole mitään
mitään ikärajaa. YK:n vammaisten oikeuksien sopimuksen perusteella muistisairaat ihmiset kuuluvat siihen heikkoon, herkkään ihmisryhmään, jotka tarvitsevat palveluja, samanlaisia palveluja kuin vammaisetkin. Ja ihmislähtöisyyden täytyy olla näiden palveluiden tarpeiden lähtökohtana. Vammaispalvelulaki, joka nyt täällä eduskunnan käsittelyssä on, niin sehän lähteekin siitä, että yksilölliset tarpeet pitää huomioida vahvemmin. Yksi keskeinen kysymys, mikä tuli esille, oli nämä kuljetuspalvelut. Nyt tämä 18 matkaa kuukaudessa, niin se on monelta osin todettu, että se on riittämätön. Tämä kuljetuspalvelu on tosi tärkeä ihmisten osallisuuden, terveyden ja hyvinvoinnin kannalta. Ja tässä vammaispalvelulaissahan on tuotu matkakukkaroajatus, että tavallaan myös niin kuin ne tarpeiden mukaan olisi kuljetuspalvelua. Ja toki täytyy katsoa sekin, että tämä matkakukkarokin on sitten riittävä, että jos jollakulla sattuu olemaan pitemmät matkat harrastuksiin, että se ei sitten aiheuta epätasa-arvoa. Mutta sitten vielä ihan palaan tähän, että kun kuulin, että korkein hallinto-oikeuden päätös on tässä ikään kuin takana, että Alzheimer-potilaita on evätty palveluja, jotka parantavat heidän elämänlaatua, niin tähän tarvitaan kyllä lakimuutos, koska lakihan menee silloin tällaisten oikeuden tulkintojen yläpuolelle, heikompi osaisten puolesta. Juuri mä näkisin, että vammaispalvelulaissa pitäisi vahvistaa sitä yhteyttä vanhuspalvelulakiin, ja nämä on sitten viimeistään ensi kaudella tärkeitä asioita. Ja omastakin puolestani kiitän Muistiliittoa, että olette olleet aktiivisia vammaispalvelulain lausujina ja aktiivisia keskustelijoita ja muistutatte meitä se tärkeistä ihmislähtöisyyslähtökohdista ja mahdollisuudesta osallistua päivätoimintaan, kuntoutukseen. Ja mä tykkäsin tuosta yhdessä samaa kaistaa. Erittäin hyvä ajatus. Että meillä on paljon työtä ja tästä muistiparlamentista saamme paljon asioita eteenpäin vietäväksi. Kiitos. Kiitos. Ja hyvä, että tuli tämä meidän liittoa, meidän jäsenistöä kovasti pohdituttava ja paljon eriarvoisuuden tunteita herättävä asia esille täältä ihan suoraan jäsenistöltä. Ja sitten tosiaan otetaan toisena kokonaisuutena vähän näistä palveluista, ja siihen toivon, että Merja ja Martti sitten valmistautuu. Täällä on ensiksi otetaan nuoren omaisen erityistilanteesta. Nuori omainen Anu Savilaakso on valmistautunut tekemään kysymyksen. No niin, hei, eli Savilaakso Anu, olen tässä mukana tässä Kunnakon Anneena, tullaan tuota Oulusta. Ollaan tässä muistiyhdistyksen jäseniä, meillä on molemmilla on toinen vanhemmista sairastunut muistisairauteen. Ja lähetettiin tosiaan tämmöinen kysymys, että halutaan tuoda tänne kyselytunnille ihmisen, että onko tai voiko nuorille ja heidän työikäisille vanhemmille, joilla on todettu muistisairaus, ideoida tai voitaisiko ideoida minkälaisia konkreettisia keinoja tai työkaluja, kuinka varsinkin nuorilla se kokee tällaisen elämässä kriisin kohdalla. Meillä molemmilla on sellainen kokemus, että vanhemmilla on diagnoosi, niin on vähän sellainen tunne, että jätetty yksin ja sitten ideoida hakemassa tietoa, että onko minkäänlaisia, onko tämmöisiä tuotu aikaisemmin esille, että olisi nuorille tarjottu vaikka esimerkiksi keskusteluapua ja sitten se, että onko esimerkiksi ollut semmoista, kun vanhempaa hoidetaan kuitenkin sitten siellä terveyspalveluiden puolella, niin sieltä kautta sitten tarvitaan vaikka jotakin. Tai että me ollaan molemmat itse joudut tässä tieto hakemaan sitten ja onneksi on löydetty Oulussa ja ulkäkin sitten sinne vertauspakirjoittu, mutta se oli itse haistus. Työikäisenä kuitenkin voi olla alaikäisiä lapsia, niin ketkä on ollut silloin vielä alaikäinen kaikissa diagnoosissa, niin olisi ollut ehdottoman tärkeää, että olisi saanut jotain tukea myös se, että lapsi toivottavasti jatkossa sellainen olisi mahdollista. Kiitoksia. Tosi arvokas kysymys. Muistisairaushan koskettaa koko perhettä, että siinä on iso määrä ihmisiä mukana kuviossa. Kiitos, rohkea, hyvä kysymys. Ja otetaan tästä palvelukokonaisuudesta vielä. Espoon muistiaktiiveista Ilse on halunnut kysyä tämän diagnoosin jälkeen tapahtuvasta hoidosta. Joo, minä olen Ilse Teravolta. Meillähän ei ole siellä tätä muistiluotsia, ei ole siis tätä koordinaattoria.
vaikka. No niin, mutta asia. Eli mä edustan täällä Uudenmaan muistiruotsin muistiaktiiviryhmää ja samaa ryhmää Sirpakin. Eli ollaan asiantuntijaryhmä siinä mielessä, että sairastetaan ja sitten meihin kuuluu myös läheisiä, läheisten edustus. Me ollaan tehty kannanotto. Ei kai aikeakaan juuri tänne, että ihan voi puhua. Okay. Me ollaan tehty kannanotto, joka liittyy vähän tähän nuorten puheenvuoroon. Ja elikkä olemme tehneet kannanoton siitä, että koemme jääneet liian pitkäksi aikaa ja liian yksin diagnoosin saamisen jälkeen. Selkeää käsitystä siitä, kuka hoidosta vastaa ja miten voitte on tarkoitus seurata, niin ei useinkaan saada käytännössä ollenkaan. Ja sitten tässä on sellainen, että käytännöt vaihtelevat voi olla eri kunnissa. Ja tämä aiheuttaa erilaisia arvoa sairastuneiden kesken. Tiedon puute aiheuttaa turvattomuutta ja sitä kautta, mikä on myös taloutta, niin kalliita huolikäyntejä ja huolintakäyntejä. Itsekin meni erikoissairaanhoidon puolelle keropsykiatrian poliklinikalle ihan, jos olisi ollut asiallinen hoito, niin en olisi mennyt. Tai siis näin. No niin, ja tiedon puute ja se, että sitä ei ole kirjattu niinkään suunnitelmiin tai tämmöisiä, vaikka joka paikassa niin lukee, että näin tehdään. No niin, asia etkinä. Niin, eli esitämme, että kutsu tälle muistihoitajalle, joka on Keralokin on, kyllä muistihoitaja. Mutta kun olen itse liian nuoria ne potilakseen, niin joudun sinnekin tunkeutumaan. No niin, syrjähdys. Eli esitämme, että kutsu paikkapa muistihoitajalle tulisi viimeistään vuoden sisällä. Ja nimenomaan, että se tulisi sieltä hoitavan yksikön taholta, koska tämä kontrolli ja niin jättää muistisairaan todella ihan yksin ja tai sitten läheisten puolesta kasvusokuormuksessa kunnossa. Eli kysymys tietysti lähinnä kuuluu, että minkälaisia ratkaisuja tässä voitaisiin nähdä ja riittääkö joku yleinen ohjeistus niin hoitokäytäntöjen saamiseksi samalle tasolle. Ja sitten nyt kun tällä kerralla onkin politiikkaa, miksi erikoissairaanhoito ja perusterveydenhoito keskustele keskenään riittävästi, koska nehän on kuntapäättäjien valitsemia. Ja sitten täällä meidän herra luennoitsija sanoi, että on todettu, että nämä säästää rahaa, siis muistikoordinaattorit. Niin sinnehän on ne johtanut viranhaltijat, kun ne ylilääkäreitä, mitä tahansa, niin nehän on valittu. Näin, että tarvitsin vielä mennä nyt tämän kunnan edustuksen kautta, jolloin tämä virastoja pitkittyy tämä koko prosessi. Mun mielestä täällä on enää niin ratkaista nämä asiat ihan nyt vaan, kun sanotaan, kenen tehtävissä kuuluu. Anteeksi, mutta mun ei tiedä vastata. No niin, kiitoksia. Tuli kysymys ja vastaus samalla, mutta kiitoksia. Kysymykset oli erittäin hyviä, juuri näitä meidän tässä palvelussa olevia katkoksia ja epäkohtia. Ja sitten tästä vielä niin tuolta Keski-Suomen muistit viittasi äsken, että ylipäätään miten varmistetaan muistipalveluiden yhdenvertainen saatavuus. Tästä oli varmasti näissäkin kysymyksissä paljon kysettä. Ja jos aloitetaan tässä nyt sitten Martista ja sitten me. Kiitos. Aivan erinomaisia kysymyksiä. Tämä hyvin kuvastaa sitä problematiikkaa, joka muistisairaudessa on. Se on sairaus muiden joukossa. Taustalla on sitten verenkiertohäiriö, sokeritauti tai muut valtavankuvattomat taudit vähenemässä määrin ja sitten ne välittöainesairaudet. Sitten se toinen puoli. Kyllä silloin kun se, minusta tässä nyt, kun katsoo, että miten oman anoppini osalta, jonka jo mainitsin täällä diagnoosin päästiin, niin itse asiassa se oli hämmästyttävä, että hänen kävelykykynsä meni ensimmäisenä. Siinä tuli selkeästi lääkärin katsella, kun katsoi, että nyt ei mennä oikein, ja meni monta vuotta ennen kuin hän ja omainen puoliso uskoi, että on kyse sairaudesta. Eli tämä on se ensimmäinen vaihe, jolloin ihan aidosti herää epäilys siitä, että on sairaudesta kyse, sen jälkeen miten se hoitoketju sujuu, keneen otetaan yhteys sitten siellä omassa kunnassa, kotikunnassa. Tietynlainen seulontajärjestelmä sen osalta,
diagnostisia kriteereitä, erilaisia kyselykulmakkeita muuta, ja kuvauksia siinä sitten käytetään sen osalta, mutta että siinä vaiheessa sitten se päätöksenteko hoidon aloittamisesta. Että sekin on paikkakuntakohtaisesti, tarvitaan sitten useammin erikoislääkärin sitten arvio tästä, ja sen jälkeen se tullaankin juuri siihen keskeiseen asiaan, josta täällä kysyttiin. Eli siitä tulee kertoa sairaudesta läheisille, heidän tiedonsaantioikeus, koska tämä on pitkäaikainen sairaus kuitenkin. Siihen liittyy hämmentäviä oireita, liittyy aggressiivisuutta tai jossakin vaiheessa muuta väsymistä ja näitä muistihäiriöitä niin kuin ohella. Mutta hyvin moninainen sairaus, missä tilanteessa sovitaan, että voidaan ottaa yhteys sinne asiantuntija, on sitten muistihoitaja tai lääkäri, ja se, että tällä hetkellä esimerkiksi maakuntauudistuksen tai sitten leveämpien harteiden, millä tavalla se hyvänsä toteutetaan, niin siihen liittyy aivan olennaisen osana se, että on yhtenäinen potilaskertomus, joka leviää perusterveydenhuollon, se on yksityisellä sektorilla ja se on erikoissairaanhoidossa käytettävissä kantapalvelua tällä hetkellä jo yhdistänyt. Teillä on oikeus sitten käydä hakemassa ja se puolesta asiointikin alkaa järjestyä sitten, kun sen vaan on hakenut eli sitä omasta koskaan. Eli nämä ovat tärkeitä perusteita. Siellä pitäisi olla nyt sitten hoidosta vastaavan tahon suunnitelma, miten se hoito toteutetaan, missä tilanteissa, kehenkin otetaan yhteyttä ja mistä saa tietoa ja muuta. Tämä on koko perheen sairaus. Se on äärimmäisen tärkeä muistaa. Kiitos. Kiitoksia. Ja Merja, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Nämä eheät hoitoketjuthan eivät vielä toimi. Ja nyt kun me ajatellaan sitä eheää hoitoketjua, niin kaikkein tärkein tekijä on, että siellä olisi riittävästi muistihoitajia, muistikoordinaattoreita sillä alueella tai kunnassa. Hyvää hoito rakennetaan aina muistikoordinaattorin ja muistilääkärin työparin työskentelyn varaan. Ja nyt jos voidaan jollain tavalla kaavalla laskea, niin itse asiassa riippuu tietysti vähän kunnan väestön ikärakenteesta, mutta voidaan arvioida, että kunnassa pitäisi olla noin yksi muistihoitaja noin 10 000 asukasta kohden, eli 10 000 14 000 asukasta kohden. Eli voitte laskea ihan itse, minkä verran siellä kunnassa pitäisi olla muistihoitajia ja muistikoordinaattoreita, että tämä homma pelittäisi hyvin. Koska kaikkein tärkeintä on se, että se ihminen, perhe, sairastunut pääsee sinne muistihoitajan luokse ilman jonotusta, ilman odotusta. Eli että aina kun on asiaa, sinne pitäisi päästä. Ja toki ne sitten ne säännölliset käynnit kerran vuodessa ainakin muistihoitajalla ja jos on tarve, niin sitten muistilääkärillä. Mutta se muistihoitaja, muistikoordinaattori on se kaikkein tärkein henkilö, että tämä homma pelittää. Mutta toki tuli mieleeni myös se, että muistiyhdistyksilläkin on tässä oma roolinsa ja sitä, mikä on sitten muistiyhdistysten ja sen virallisen terveydenhuollon rooli, niin se kuuluu sitten sen eheän hoitoketjun rakentamiseen. Mutta mä haluan vastata myöskin tähän ensimmäiseen kysymykseen, joka koski näitä nuoria hoivaajia, ja koska se on äärettömän tärkeä asia. Ja mä olen todella iloinen, että se nousi täällä esille, koska tämä on aivan liian vähän puhuttu asia. Ja nyt minulla on semmoinen iloinen asia teille kerrottavana, että meillä on tuolla Joensuun seudun tuolla omaishoitajissa hanke juuri, joka kehittää tätä palvelua. Mä olen sen hankkeen ohjausryhmässä mukana. Ja me etsimme siellä juuri niin kuin keinoja tunnistaa nuoria hoivaajia ja me etsimme keinoja auttaa näitä nuoria hoivaajia. Koska se on sellainen tilanne, että meillä on Suomessa paljon samassa elämäntilanteessa olevia nuoria, jopa alle 18-vuotiaita, jotka kantavat valtavan suurta vastuuta niistä omista vanhemmistaan. Ja esimerkiksi omaishoitaja on väärä sana. Ei alle 18-vuotias voi olla omaishoitaja. Mutta he ovat kaiken niin kuin avun, tuen ja jopa sen tunnistamisen ulkopuolella tällä hetkellä. Ja me nyt toivon mukaan saadaan tämän hankkeen avulla tätä asiaa aukaistua ja vietyä eteenpäin. Mutta tämän lisäksi niin tietysti tästä tuli semmoinen viesti itselleni, että myöskin muistiyhdistysten pitää varmaan tähän asiaan nyt niin kuin miettiä uudelleen, että miten sitä muistiyhdistystä löytyisi tämmöistä erityistä toimintaa, jotta voisi tukea näitä nuoria hoivaajia. Että tässä tarvitaan varmaan niin kuin myöskin monenlaista uudenlaista ajattelua. Kiitoksia, Merja.